peppeli alla ja sieltä painetaan suhteellisen kovaa vauhtia shikaniin ja shikaniin. Kyllä, auto näyttää mukavasti semmoinen pieneltä tuotu tänne ihan maaliin asti. Voi muuten olla haasteinen tuo hyppyri, että näillä vauhdilla olisi varmaan paljon kiinnostunut. Luuta painaa.
siellä mentiin korkealle kolmeen, niin käytiin kuolemassa laitoihin, käytiin tuossa vähän sieltä vakua, kun hiltä nyt vaikuttaa. Taisi olla kuitenkin tommoista ihan peruspuuta, tai jotain vanhelleviä. Sieltä painoin. Thank you.